Täällä on kyllä hienoa vanhaa metsää, täytyy sanoa. Tosi korkeita puita. Lautainen rouva. Joutsitar saapuu. Juurakkoista on. Joo. Nyt me veneillään tällaisella soutuveneellä. Tänne onkin aika haastavaa oli päästä. Pitäisikö se vähän työntää tätä venettä? Musta tuntuu, että me ei päästä tästä liikkeelle. Saatte sen siitä? Joo, no niin. Se oli haastava venekyyti, täytyy sanoa. Tää puoli oli aika jännittävä. Täällä on tämmönen aitta, missä voi nukkua. Täällä löytyy kamina, löytyy pirttipöytä. Pitäisikö sitä laittaa koti tonne lavalle vai tuleekohan siinä kovin kylmä? No ei varmaan, koska onhan se lämpöisin kuin kylmä maa. Niin. Joo, mennään kattoon, missä on meidän koti.
Tervehdys täältä Joutsijärveltä. Tää on täällä Ulvilan alueella ja mä en olekaan nyt tällä kertaa mun miehen kanssa täällä, vaan mun siskon kanssa. Päästiin lähtemään kerrankin ihan kahdesta ja tosi kiva juttu, ihana höpötellä oman siskon kanssa. Tää on tosi rauhallista ja jotenkin niin hiljasta ja ihan huikea hieno paikka. Me ollaan ajateltu olla tässä ehkä kolmen yön reissu. Tämä pituus on yhteensä joku 32 kilometriä. Mutta mietittiin, että mennään ihan hissukseen, että ei ahmita kilometrejä, vaan nautitaan tästä ihanasta luonnosta ja tutkitaan paikkoja ja mennään hissukseen. Meillä ei ole mihinkään kiire. Lihakeittoa illalliseksi. Mikäs tässä näissä maisemissa syödä? Huomenta. Ihan uusi aamu taas ja tyyntä ja hiljasta. Tässä tulee taas hyvä päivä. Aamuksi puuroa. Mä oon laittanut tänne kaurahiutaleita, pakassi kuivattuja omenoita, sitten on vähän mansikkakiisseliä ja sitten semmoista voimakauraproteiinijauhetta. Olikohan täällä jotain muuta, niin maitojauhetta tietenkin. Tällä pitäisi jaksaa hyvin lounaaseen asti. Tää on tämmönen ruotsalaisen armeijan tämmönen kuppi. Mulla oli semmonen muki, jossa juodaan kahvia ja sitten kun mä katsoin, niin siellä pohjassa luki Peter. Sitten tuli, mä juon Peterin mukista kahvia. Joo. Mutta mä ajattelin, että tää on hyvä puurojuttu. Mä en ottanut nyt lautasia mukaan, niin tää nyt menee pieneen tilaan. Laitoin ne kädenlämmittimet tonne hanskoihin. Niin ne oli jossakin vaiheessa oikein tosi tulikulmat, ettei oikein edes iholla viittinyt pitää. Tosi kaunista kivistä metsää. Sammaleet kivillä ja ihana siistiä.
Hieno männikkö. Tässä jotenkin puulas ja raikas. Pyöräilille Kakkurin tie. Aika kiva pyöräreitti. Ai ei. Mennään me mieluummin näitä hienoja pitkoksia, uusia. Mistä täältä pääsee? Ui. Ei ole Rinkan kanssa kiva ponnistella näitä kiviä. Hienot hirret tässä autiotuvassa. Ihana paikka. Nyt me tullaan Savupirtille. Mielenkiintoista nähdä, miltä se näyttää. Tää on 1835-40 on se, milloin tää Kustaa Kulmala tän Savupirtin tänne Kullaan Joutsjärven pohjoiseen erämaahan sitten rakensi. Hän keräsi nämä hongat tästä ihan ympäriltä ja kaatoi ja sitten kirveellä ihan viistoleikannut nämä kaikki. Sitten totta kai sammaleita välikattoon ja seinähirsien väliin laittanut. Täällä tuoksuu savu. Sieltä laitetaan tuli tähän kiviröykkiöön. Nämä kivet on alkuperäiset ja siellä on savuräppänät. Savu ulos sieltä. Siinä on sitten nukkumapaikka. Tämä Kustaan vaimo oli Kaisa ja heillä oli 6 poikaa. Aikamoinen määrä ihmisiä. Kyllä ihan iso perhe elänyt tällaisessa pienessä pirtissä. Tuolta lähdettiin eilen ja tossa oltiin yötä. Nyt me ollaan tällä hetkellä tuolla. Katsotaan, tuolla on tommonen korsu. Mennään kattoo se. Ja sitten ollaan ehkä jossain täällä tai sitten tuolla seuraava yö. Täällä on aika raskas polku, kun täällä on niin paljon kiviä ja juurakoita ja todella hidaskulkusta. Hyvää treeniä. Mitä kivikkoa.
Hyvin on kyllä piilotettu. Voi että. Kyllä oltiin reippaita. Ollaan oltu kyllä niin reippaita, että Nyt on nälkäkin kyllä. Täytyy todellakin pitää lounastauko. Alkuperäinen korsu on ollut täällä paikalla 1941-1944 vuoden aikana. Ja silloin kun käytiin sotaa Neuvostoliittoon vastaan, niin silloin nämä sotilaat, jotka ei halunnut mennä sotaan, niin tämä oli niiden paikka, eli ne käpykaartilaisten. Eli sodasta kieltäytyneiden korsu. Ja siinä asui noin 8 metsäkaartilaista. Täällä on aika sotkusen olosta, kaiken maailman pahvilaatikoita ja siinä on tommonen nukkumalaveri. Kamina löytyy. Siinäkin on kiviä ladottu päälle, että ne pitää lämpöisenä pidempään, kerää hyvin lämpöä. Siinä on sitten toinen nukkumalaveri. On se varmaan jännä ollut täällä käpykaartilaisena paossa. Silloinhan ne sai sen, tai siis sotapoliisihan löysi heidät sitten lopulta täältä. Ja yhtä nehän ampui, mutta hän sitten selvisi kuitenkin siitä, että ei edes kuollut. Ja sodan jälkeen hän sitten armahdettiin kuitenkin. Tässä on aika nöyrä, kun menee tästä oviaukosta. Ai! Aika kivikkoista on täällä kyllä. Todella hyvä piilo. Tuossa lammessa olisi varmaan kalaa. Ahvenia ja haukea. Täytyy vähän saada jalkoja virkistettyä. Missäköhän se onnistuu? Ei nää liukkaat nää kivet. Oi! Ihan mahtavaa. Toivo tekee hyvää. Tässä päästä vähän syvemmälle vaan. Meillä oli ajatuksena jäädä tähän Kronikistoon yöksi, mutta täällä ei ole yhtään telttapaikkaa, niin ei me voida tänne jäädä. Meidän täytyy vielä jatkaa semmonen 6 kilsaa eteenpäin. Mennään tuonne Kulhan laavulle. Täytyy vähän jalkoja todella virkistää, että jaksaa vielä kävellä. Nyt ollaan tultu semmonen 10 kilsaa tänään. Tää näyttää jo vähän jännittävältä, että kestääks tää. Ehkä tää kestää. Kyllä se kestää. Niin. Tää on just niin kuin Majava tekee. Siis tosi hieno. Ja tossa on vanhat jäljet. Aika erikoista. Tässä on näissä kaatunut. Voi että, miten upeeta.
jälkeen. Tossa olisi kiva mennä kajalle. Kyllä ne majavat tekee hienoja jälkeä. Tarkkaa työtä. Kyllä on majavalla kova homma. Tää muuten tapahtuu ihan justiin, kun siinä on muurahaisia täynnä. Ne ottaa siitä jotain, mitähän lie, nestettä. Tää on koivu. Mikä toi on? Onko se, ei se kaivo voi olla, kun se on noin sivusta. En tiedä. Täältä löytyy hyvät leiripaikat. Ihan täydellinen laveri. Oi, kato, mulla on täydellinen paikka. 2 puuta tässä. Siisti pohja. No niin, tässä siis kävi niin, että meidän suunnitelmat kevyessä mukavasta retkestä, vaelluksesta, 3 yön vaelluksesta, niin muuttui sitten 2 yön vaellukseksi johtuen siitä, että siellä ei ollutkaan telttapaikkaa siellä edellisessä paikassa, missä suunniteltiin. Ja kävelyn mitaksi tuli siis 16 kilometriä, mutta se tarkoittaa sitä, että huomenna meillä on vain 6 kilometriä autolle ja sitten päästään huomenna kotiin. Tai en tiedä päästäänkö me, mutta mennään kotiin. Mutta on ollut ihan mahtava reissu tähän asti. Ja leiri on nyt tässä pystytetty ja pitää sitten vähän syödä jotain. Ja ne on luvannut vähän sadetta tänään. Hyvää huomenta. Nämä on ollut ihan mahtavat päivät saada viettää aikaa mun siskon kanssa. Ja tänään meillä on vielä 6 kilometriä tuossa matkaa jäljellä ja syödään kohta aamupalaa. Ja sitten kävellään viimeiset kilometrit autolla ja nautitaan vielä tästä päivästä.
Ihanan näköistä. Ihana aamu. Nyt on todella lahosilta. Huhhuh. Tosi paljon tätä samaa. On kaunista. Herkullisemman näköistä kuin tuo järvivesi. Silti tänne filtterin läpi. Rekitaipale. Tää on jotenkin tosi kodikkaan näköinen paikka. Viihtysä. Hirveä ylämäki. Onpa hienon näköinen, kun tää mutkittelee tää joki tuollakin. Voi että. Pylväikkö keskellä mäkeä. Aika hauska. No niin, nyt me aletaan lähestyä pikkuhiljaa Tammen leirikeskusta ja mä oon tosi kiitollinen mun siskolle, kun hän on ollut mulle niin ihanaa seuraaja. Meillä on ollut ihan mahtava reissu. Suosittelen Joutsijärveä kyllä kaikille, tää on hieno paikka.